Neljännestä lähdöstä käyntiin Toto 6-5 peli. LVI neloset yhteistyössä HP-divisioon karsinnassa lähtöauto on liikkeellä. Ryhmä lämminveriset 1620 metriä enintään 150 000 euroa tienanneille. Lähtö on käsiohjelman mukainen. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään laukku numerolle 3 Condor Bar, ulkoa 7 Kens Wallner kiitää omaa vauhtia ja johtoon saakka. 2 Money Keeper lähinnä, toisella 6 Full Picture. Kolmas sisällä on 4 Narzario, 1 Bolt Kronos on noussut nyt sisältä toiseen ulos. Sitten seuraavana 5 Celsius Evo, 8 Global Dash, kun etu suoralle tulee johtopaikalla 7 Kens Wallner ja Tommi Kylliäinen. Tämä parivaljikko johtaa tai muita mitään pari. Avauspuolikas Kenneth Wallnerin tahtiin 0.93. 2 Money Keeper lähinnä, 4 Narzario sen takana, 3 sisällä, toista rataa vetää sen ulkopuolella 6 Full Picture, toisella radalla letka kaukana kärjestä, toinen ulkona 1 Bolt Kronos, sen takana 5 Celsius Evo ja 8 Global Dash. Mennään etukaaretta, puolimatka ylitetään ja 7 Kens Wallner jatkaa reippaalla liekillä johtopaikalla, 2 Money Keeper seuraa lähinnä, 4 Narzario kolmantena, Full Picture neljäntenä ja ohituksiin on ryhtynyt takaa 5 Celsius Evo tulee toista rataa pitkin, kun keulassa kierros täyteen ajassa 11.2. Ja sitten kärkeä tavoitetaan Kenneth Wallner johdossa viimeiselle 500 metrille. Toisella radalla vauhdissa on kuitenkin 5 Celsius. Evo lähestyy johtohevosta. Sitten takaa parantelee 8 Global Dash. Ja nyt löytää kirjaväyliä myös 1 Bolt Kronos, joka oli takasuoralla jonkun verran pussissakin. 300 metriä kaarteista matkaa maaliin. Ja Ville Tonttilan ohjastama 5 Celsius. Evo hankkii otteen numerosta 7 Kenneth Wallner. Seuraavina 6 Full Picture. Ulkoa parantaa edelleen myös 8 Global Dash. Ja ampaisee takaa ajoon, mutta 5 Celsius voi johtaa ja johtaa selvästi. 7 Kens Wallner on vielä kakkosena, mutta sen ohittaa lopussa 8 Global Dash. Full Picture vielä kolmas matsiin. Voittaja on 5 Celsius Evo. Yhdeksän viimeiset 500 metriä. Lähdön 5 esittelyyn on nyt aikaa. Reilut 11 minuuttia. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan 5 Celsius Evo Ville Tonttila tuloksella 12.1. Celsius Evo LVI neloset nimikkolähdön voittajana esittäytymään. Dimitri Herman ja Julia Vataniemi ovat kasvattajat. Okko Mikkonen omistaa ja valmentaa
Ville Tonttila ohjasti voiton. 12-1, se on Celsius Evon uusi ennätys. Oikein lämpimät onnittelut. Ja kauden avaus voitto myöskin tälle 10-vuotiaalle Ruunalle. Me äimistellään täällä seremoniapaikalla jo tuota voittoaikaa, 12-1. Eletään kuitenkin jo marraskuun 13. päivää, vaikka rataolosuhteet tänään hienossa kunnossa onkin, niin kertoo kyllä myös siltikin Celsius Evon hienosta suorituksesta. 12-1 marraskuun 13. päivä, se on hyvin tehty. Sieltä tulee kaksikko, joka osaa tehtailla yllätyksiä. Tällä kertaa Celsius Evo on yllätyksen arkkitehti, ei muuta kuin herrat sieltä ensin palkintoja ja voidaan aloittaa vaikka, aloitetaan Villen kanssa. Lämpimät onnittelut Ville. Kiitoksia. No miten sä paketoisit teidän juoksu? No se meni hyvin, että tarkoitus oli lähteä hiljaa ja sitten ajaa eteenpäin, tämä on kumminkin ihan vahva hevonen. No näin se sitten meni ja hevonen kyllä oikein niin kuin uhkuu vielä voimaa tuossa lopussa. Miten tyytyväinen oot hevosen esitykseen? On todella tyytyväinen, että se on koko aika tehnyt hyviä tartteja ja tuntuu, että parantaa vaan. No miten sä kommentoit tuota aikaa, 12-1? No onhan se kyllä käsittämättömän hyvä, että kengät elässä juoksi ja vähän on jo syksykeli. Ja ehkä myös kertoo niin kuin siitä lajin hienoudesta ja miten hienoja nämä meidän urheilijat on. Se on 10-vuotias ja se menee ennätyksensä nyt. Joo, kyllä. Tällä on ollut vähän ongelmia ajan kanssa, mutta nyt tuntuu, että terveys on ihan hyvä, niin tuloksia syntyy. Paljon onnea. Kiitos. Sitten jatketaan vielä Okon kanssa. Lämpimät onnittelut. No kiitos paljon. No, te olette semmoinen kaksikko Villen kanssa, että te osaatte yllätyksiä taiteilla, mutta oliko tämä sulle yllätys? No ei ollut. Kyllä mä kerroin, että jos riittävän kovaa mennään, niin se riittää. Eli se oli avain onneen tänään. Kerro Celsius Evosta, se on tullut sinulle tämän vuoden puolella, onko näin? Se tuli viime vuoden lokakuussa, reilu vuosi sitten. Mitä tykkäät hevosesta? No ihan mahdoton. Että sillä mä sen otinkin, kun Veijo sanoi, että se on kolmen sakissa, mitä Suomessa on ikinä syntynyt luokaltaan. Wautsi. No hei, teillä on vielä 9. lähössä numero 1, Take the A-Train. Mitä odotat siltä? No jos keulaa pääsis, niin olisi kova, mutta paikka voi olla loukku. Ahaa, mutta onko niin, että Villelle annetaan ohjeeksi, että lähettää auton takaa sen, mitä peli vetää? Ei Villeä tarvitse neuvoa, se on niin hyvä kuski. Loistavaa, teette upeata työtä, lämpimät onnittelut vielä. Kiitos. Hyvä yleisö, tämä 6-5 kiekka lähtee Celsius Evon tahtiin käymään. Okko Mikkonen, Ville Tonttila, lämpimät onnittelut. Tuloerästyslähdöstä 4 oli 5 Celsius Evo, 8 Global Dash, 7 Kens Wallner, 5, 8, 7. Voittajan kerroin 11,06.